Oletko kyllästynyt jatkuvaan kokkailuun lapsille, jotka eivät osaa käyttäytyä ja mietit, mitä helvettiä minä teen elämälläni? Ja sitten jotain odottamatonta tapahtuu. Nimittäin isä on ostanut koko perheelle liput Suomen parhaimpaan vesipuistoon, vesipuisto Tsurinaan. Enää ei tarvitse kuin pakata kaikki hemmetin kamat mukaan ja saada lapset autoon. Ja näin parhain päiväsi ikinä voi alkaa. Korppulammelle ei ole kuin pari tuntia matkaa. Ja tunne taas eläväsi. Saavuttuasi automobiililla Korppulammen Tsurinaan, olet suoraan Suomen paratiisissa. Enää ei tarvitse kuin saada lapset parkkipaikalta turvallisesti sisään vesipuiston porteista ja voit rentoutua. Nyt alkaa lomasi. Meillä vesipuisto Tsurinassa on panostettu erityisesti turvallisuuteen ja siihen, että ihmiset saavat nauttia elämästään. Edes yhden päivän ajan. Hyvät naiset ja herrat, tämä on Korppulammen vesipuisto Tsurina. Ihanaa! Tervetuloa mukaan. Meillä vesipuisto Tsurinassa on myös erinomainen kaljapari, jossa voit rentoutua huurteisen äärelle ja näin unohtaa huolesi hetkeksi. Kaljaa! Näin varmistamme, että kaikilla on kiva päivä ja että havereita ei satu. Toki meillä on oma ensiapuyksikkö, jos jotain tapahtuu.
Muistot surina. Espoon Korppulammella. Thank you.